Hei ja tervetuloa katsomaan tätä webinaaria, jonka aiheena tänään on yrittäjyys. Meillä on tänään vieraana Emmi Korjus, joka on Helsingin yliopiston alumni, elintarviketeknologiasta valmistunut maisteriksi 2017. Hän on yksi Three Musketeers startupin perustajista ja on täällä kertomassa vähän aiheesta meille lisää. Tervetuloa. Kiitos. Ja tämän webinaarin teemana on siis yrittäjyys. Voitaisiin ehkä aloittaa vähän siitä, että minkälainen yritys Three Musketeers on. Eli mitä tämä teidän yritys oikeastaan tekee ja millainen yritys se on? No me ollaan tämmöinen aika tuore startup, että 1,5 vuotta sitten ollaan virallisesti saatu Y-tunnus ja ehkä vähän sitä aikaisemminkin jo aika tosissaan lähdetty viemään asiaa eteenpäin. Mutta tosiaan Three Musketeers valmistaa tämmöistä sienipohjasta ainesosaa elintarviketeollisuuteen. Tarkoituksena parantaa tuommoisten kasvipohjaisten tuotteiden makua siellä. Joo, mielenkiintoista. Joo. Selkeästi siis liittyy sun myöskin opiskelualaan. Liittyy oikeastaan hyvin vahvasti meidän 3 perustajajäsenen taustaan täältä Helsingin yliopistolta ja nimenomaan täältä elintarvike- ja ravitsemustieteiden puolelta. Ja ollaan täällä Viikin kampuksen studiossa myöskin sopivasti, niin kotikampuksella myöskin sitä myöten. No mikä se on sun rooli sitten yrityksessä? Minkälaisia asioita sä hoidat? Aika semmoinen moniosaaja ehkä, vaikka titteli on tämmöinen, viittaa enemmän sit siihen semmoiseen hallinnalliseen asioiden koordinointiin. Eli COO on hieno nimike, mutta teen hyvin paljon kaikkea käytännönläheisiä juttuja, että oikeastaan niin ihan laidasta laitaan, että ei voi keskittyä esimerkiksi pelkkään tuotekehitykseen ja pilotointeihin, vaan pitää olla siellä sitten tekemässä rahoitushakemuksia ja pitchaamassa niille rahoittajille tai muuten esiintymässä jossain. Että hyvin laidasta laitaan sit loppupeleissä kuitenkin. Kyllä. Ja ilmeisesti pieni yritys vielä, teitä ei montaa ole siellä, niin varmasti kaikilla on vähän näppinsä kaikessa sitten siinä mielessä. Kyllä, ja sillä että jos haluat, että hommat etenee, niin sitä on vaan sit välillä pakko tarttua semmoiseenkin, mihinkä ei välttämättä ole niin vahva tausta ja osaaminen. Mutta kummasti sitä sitten vaan kumminkin saa asioita tehtyä, vaikka ei olekaan ihan se ammattilainen. Kyllä. Miten tai mistä saitte inspiraation ryhtyä yrittäjäksi ja perustaa yrityksen? No musta tuntuu, että meillä kaikilla vähän oli taustalla semmoinen ajatus, että olisipa kiva joskus tehdä jotain omaa. Ehkä yrittäjyys oli ollut niinku siellä mielessä jo, mutta kun tavattiin toisemme ja tutustuttiin samassa tutkimusryhmässä täällä Viikissä myöskin, niin siinä siitä aika pian heräsi meidän nykyisellä CEOlla ajatus, että pitäisikö osallistua tämmöiseen ideakiihdyttämäkilpailuun, jos se voisi toimia semmoisena hyvänä starttina tälle yrittäjyysuralle. Tai ainakin vähän tutkailla, että voisiko se olla meitä varten ja keksittäisikö me mitään sopivaa yritysideaa. Että meillä oli oikeastaan se tiimi siinä ensin ja sitten se idea tuli vasta tämän ideakiihdyttämän myötä. Se oli tämmöinen Helsinki Think Company järjestämä Ruokis-niminen konsepti ja se sattui sopivasti osumaan meidän siihen niin kuin osaamisalueeseen. Et sillai, se oli niin kuin meidän ensimmäinen askel niin kuin ylipäänsä, kun lähdettiin asiaa miettimään ja kuultiin sit tarkemmin kaikesta, mitä se yrittäjyys sit tuo tullessaan, mitä muuta se liittyy kuin vaan sitä kivaa ideointia. Kyllä, ja mainitsitkin tämän tämmöisen kilpailun tai ehkä esihautomoaste, tämmöisen ideapuolen, ei vielä ihan täyttä hautomoa, niin minkälaisia vinkkejä, minkälaista jotenkin ehkä motivaatiota sieltä sai, miten se auttoi eteenpäin siinä yrittäjyysidean kanssa? Se tarjosi meille oikeastaan tosi paljon semmoisia, että päästiin keskustelemaan siis teollisuuden niin kuin asiantuntijoiden ja edustajien kanssa. Päästiin juttelemaan monen eri yrityksen ihmisten kanssa ylipäänsä siitä, että voisiko tämmöinen idea toimia, voisiko semmoisella olla kysyntää, minkälaiset ne on ne
tarpeet tai mitä sieltä puuttuu esimerkiksi sieltä. Joku niin kuin nimenomaan ehkä tuotepuolen asia. Ja sieltä kyllä aika nopeasti kävi ilmi, että nimenomaan se maku on yksi keskeinen ongelma tällä hetkellä niissä kasvipohjaisissa tuotteissa. Ja sitä kautta me oikeastaan lähdettiin viemään sitä ideaa sit eteenpäin, että pystyttäisikö me tarjoamaan siihen jotain ratkaisua, nimenomaan sitä omaa osaamista hyödyntäen. Joo. Oliko teillä alustava jo idea siitä, että mihin se voisi liittyä? Oliko tämä sieni-idea vai tuliko se siinä sitten sen? No joo, se tuli oikeastaan siinä sen, kun että nyt täytyy keksiä idea myötä. Eli meillä oli ihan tyhjä taulu käytännössä ja sinne sitten lähdettiin ideoimaan asioita. Ja sitten jostain syystä nämä sivuvirrat niin kuin isona kokonaisuutena kiinnosti meitä. Et siellä on ainakin haastetta myös siellä puolella, että on raaka-ainetta, jolla voitaisiin tehdä jotain. Joo. Ei vielä pystytä hyödyntämään ainakaan kaikkea sitä. Niin sieltä sitten nämä sienet tuli oikeastaan sitä kautta. Ja tokihan kun mietitään makumaailmaa, niin sienissä itsessään on jo umamista makua, jota me sitä ajateltiin, että mahdollisesti sitä, jos lähtee jalostamaan ja prosessoimaan, voidaanko sitä vielä siellä sitten kasvattaa ja mahdollisesti sitten muitakin ominaisuuksia tuoda. Joo, hauska tämmöinen niin kuin yrittäjyyshaave, mutta ei ideaa, ja sitten lähditte sitä kautta edistämään sitten ja löysitte sen idean. No joo, ja täytyy sanoa näin jälkeenpäin, että vaikka se haave siellä ehkä on ollut siitä yrittäjyydestä, niin vasta nyt tavallaan näiden vuosien myötä on ehkä ymmärtänyt, että mitä se yrittäjyys oikeastaan on. Että eihän se haave on ehkä liittynyt enemmän siihen yrittäjän vapauteen tai siihen, että voi tehdä jotain omaa asiaa ja itselleen, mutta kyllä. Nyt on ehkä oppinut sitten enemmän, mitä kaikkea se oikeasti tarkoittaa. Kyllä, mutta pikkuhiljaa sitä on sitten saanut sitä kerrytettyä itselleen osaamista ja tietoa ja niitä taitoja, mitä on sitten tarvinnut eteenpäin. Joo, pikkuhiljaa. Et missään nimessä valmiina ei tarvitse aloittaa. No ei. Ja sitä varten nämä onkin tosi hyödyllisiä tämmöiset ohjelmat, koska monet saattaa alkaa tosi ruohonjuuritasolta. Että siellä ei tarvitse edes olla sitä ideaa vielä. Että se, niin se innostus oikeastaan ja halu tehdä kyllä on niin merkitsevämmässä roolissa. Niinpä. Joo, ja varsinkin Helsinki Think Companyn ja itse asiassa Helsinki Incubatorsinkin nämä hautumo-ohjelmat ja kaikki muut tämmöiset yrittäjyyteen tähtäävät ohjelmathan on avoimia sekä opiskelijoille, yliopiston tutkijoille, myöskin alumneille. Eli niihin on tosi silleen matalalla kynnyksellä voi lähteä mukaan ja se on hyvin erityyppisiä. Hyvä esimerkki siitä, että mitä siitä voi sitten seurata. No mitä lähditte sitten, kun idea tuli ja saitte sovittua, että tämmöinen voisi kiinnostaa ja tälle voisi olla markkinarakoa, niin miten lähditte sitten edistämään sitä yritysajatusta? Mikä oli se seuraava steppi? No kun se ohjelma oli ohi, niin meitä jäi vähän vielä kiinnosteleen, että vaikka se oli nimenomaan kilpailu, niin senhän olisi voinut sitten vaikka hylätä sen idean, että ei tämä nyt ollutkaan niin mielenkiintoinen, mutta meitä jäi kiinnostaa se. Ja haluttiin kyllä lähteä sitä vielä sitten edistämään ja miettiä, että no mitä ne olisi ne seuraavat stepit. Mutta täytyy sanoa, että siitä sit seuraava vuosi eteenpäin, niin me edettiin aika hitaasti. Kaikilla oli kuitenkin täyspäiväiset työt siinä sivussa ja se oli ehkä enemmän semmoinen tosi mielenkiintoinen juttu, mutta se tulee siinä sivussa kun ehtii. Joo. Tehtiin kyllä niin kuin semmoisia edistäviä askeleita. Oltiin esimerkiksi yhteydessä, nyt en muista oliko tämä Helseed jopa ohjelma nimellä, mutta Helsingin yliopiston rahastojen tämmöinen tarjoama Helseed instrumentti, rahoitusinstrumentti, niin haettiin sitä silloin syksyllä, koska se vaati, että ainakin yhden siitä tiimistä täytyy olla yliopistolla opiskelijana. Ja ajateltiin, että no me käytetään tämä kortti nyt, koska ei tiedetä sitten, että missä vaiheessa meillä ei enää ole semmoista sit linkkiä yliopistoon. Ja silloin oikeastaan aloitettiin keskustelut siitä. Se varsinainen rahoitus saatiin vasta 1,5 vuotta sen jälkeen, kun me on ensimmäisen kerran käyty niitä keskusteluja heidän kanssaan. Mutta he on kyllä kulkenut tässä matkalla meidän mukana ja heiltä on saanut tosi paljon niin kun lakipuoleen liittyviä neuvoja ja koska vaan kun on tarvinnut jotain kysyä, niin he on kyllä niin kuin pystynyt auttamaan siinä. Kyllä. Ja siinä sen
tai sitä seuranneen vuoden aikana, niin oltiin myös yhteydessä sitten kotimaiseen sienikasvattajaan ihan vaan varmistaaksemme, että minkälainen se on se niin kuin täällä päässä se raaka-aineen saatavuus meidän suuntaan. Ja muutenkin tehtiin paljon selvitystyötä, semmoista, mitä pystyy sit, niin kuin, sen oman työn ohella tekemään, mutta kyllähän me sitten todettiin seuraavana keväänä, että tämä on tosi hidasta, että meidän pitäisi kyllä edetä nopeammin, jos me haluttaisiin, että asioita tapahtuisi. Ja siinä kohtaa oli ehkä se tai semmoinen kohta, että meidän täytyy tehdä päätös niin kuin yrityksenä, tai siis ehkä tiiminä, koska ei oltu yritys vielä siinä vaiheessa, että jatketaanko me vai lopetetaanko, koska kukaan meistä ei halunnut oikeastaan pitää sitä semmoisena harrastuspohjaisena. Niinpä. Että mieluummin sitten lopettaa. Niin, että se vaati sitten sen, että joko siihen sitoutuu niin isommalla panoksella tai sitten sen niin kuin hylkää ja miettii jotain muuta. Tai siis kiva kuulla, että pystytte tekemään sitä taustatyötä kumminkin siinä ja sitä kautta ehkä sai sitä mietintäaikaa sille, että onko tämä oma juttu ja sitten se tietysti, että onko se resurssi olemassa ja ne kaikki palaset, mitkä siihen niin kuin yritykseen kuuluu varsinkin tuommoinen, kun tuossa on niin kuin tuotantoketjuja ja jakeluketjuja, mitkä pitää selvittää, miten ne toimii ja miten raaka-aineita on saatavilla ja näin, niin vähän erilaista ehkä sitten palveluperustaisessa yrityksessä, joka sitten ehkä enemmän on niin kuin kysynnästä. Teillä on sitten vielä se toinen puoli, mikä on sitten se niin kuin... Niin, kyllä. Toki oli idea mikä tahansa, niin aina voi tehdä sitä selvitystyötä, missä varmistetaan jo, että onko sille tuotteelle kysyntää. Kyllä. Vähän se, mitä me tehtiin siinä sen idean-ohjelman aikana. Niinpä. Eli vaikka se nyt periaatteessa keksittiin vähän niin kuin päästä, niin haluttiin kuitenkin varmistaa, että haluaako kukaan edes sellaista tuotetta. Ja sitten tämä verkostojen rakentaminen siinä niin kuin jo heti alkuvaiheessa sekä teollisuuden puolelle että sitten mahdollisesti tulevaisuuden niin kuin asiakkaiden sekä niin kuin raaka-ainepuolen asiakkaiden kuin sitten ehkä myöskin ostajien puolella, että lähtee rakentamaan sitä verkostoa ja sitten tietysti Hautomo-ohjelmien kanssa varmasti saa sitä verkostoa, koska siinä on rakennettu sisään se niin kuin nimenomaan. Joo. Sellainen, että siitä on varmaan ollut paljon hyötyä ja se tukee ja sitten siellä on niitä kontakteja myöskin, jotka pystyy ohjaamaan sitten taas eteenpäin ja sitten laajentaa sitä verkostoa pikkuhiljaa. Niinpä, ja meillä vaikka oli tosi hyvä kokemus se, just nimenomaan tämä Think Companyn ohjelma, niin meillä ei ollut varsinaisesti semmoista järkevää suunnitelmaa, että miten tässä edetään, mutta me ollaan kumminkin sitten päädytty noihin ohjelmiin sen jälkeenkin, ja ne on kyllä nimenomaan tarjonnut vielä enemmän sitä verkostoa ja niitä kontakteja, ja vaikka ohjelmat on päättyneet, niin kyllä he muistaa meidät ja saattavat edelleen vaikka vinkata jostain, jos tulee vastaan semmoinen. Kyllä, sielläkin vahvasti tämmöinen alumni-ajattelu. Kyllä, se on ollut jotenkin tosi positiivinen niin kuin, ja yllättävä asia. Kyllä. Joo, no sitten lähdittekin sitten näihin Hautomo-ohjelmiin, jos muistan oikein, niin Nexuksen kautta. Ja siinä oli itse asiassa välissä tämmöinen, täällä Viikissä toista kautta käynnisteli silloin tämmöinen kuin Germinator-ohjelma. No niin, Full Design Factoryn järjestämä mikähän Hautomo tai tämmöinen. Olisikohan Esihautomo, jos muistan oikein. Niin. Nimellä. Niin se oli meidän sitten niin kuin tämmöinen aiheeseen liittyvä ohjelma. Ja sen lisäksi, että sieltä sai tosi paljon vielä lisää syvempää tietoa siitä yrittäjyydestä ja toki niitä niin kuin uusia kontakteja ympäri kenttää, niin sieltä tarjoutui meille myös tilat kehittää meidän prototyyppiä, mikä oli meidän kannalta siinä vaiheessa tosi niin kuin tärkeä asia, koska meillä oli tämmöinen konkreettinen tuote, jota piti pystyä sitten niin kuin jotenkin havainnollistamaan niille potentiaaliselle asiakkaille, niin se tarjosi meille siihen sitten mahdollisuuden. Kyllä. Mutta vuosi siitä niin sitten tuli Nexus-ohjelma sitten kuvioihin, että me ollaan menty tällainen ehkä niin kuin edetty tässä meidän ohjelmauralla, mutta ollaan kyllä huomattu, että vaikka monesti ne vaatii tosi paljon, että se ei vaan riitä, että siellä vaikka kerran viikossa istuu jonkunnäköisessä työpajassa
vaan se vaatii oikeasti töitä sen ulkopuolella. Niin ne on ollut ehkä semmoinen ajava voima, jotka on pitänyt meidät sillä liikkeessä. Niin se tarjoaa semmoista niinku rakennetta siihen yrityksen niinku eteenpäin viemiseen ja siihen niinku, ja jotenkin sen, että siinä on se oppimisen käyrä, joka koko ajan sit niinku jatkuu, koska sieltä tulee sitä jotenkin sisältöä ja sitä, että hetkinen, tämä on nyt se seuraava steppi. Kyllä. Steppi sit siihen, että tietysti kun olette opiskelijoita, kun alkoi tämä koko juttu, niin sehän tulee aika luontevasti, että pysyy sitten niin kuin yliopistopuolen sisällä ja täällä on paljon myöskin sitten valmistumisen jälkeen, niin pystyy just jatkamaan näitä erilaisia ohjelmia ja sen pysyy tosi vahvasti niin kuin sisällä siinä. Eli se kannattaa, jos on opiskelija ja haluaa yrittäjäksi, niin opiskeluaikana jo hyödyntää näitä, koska se jatkuu sitten myöskin valmistumisen jälkeen se tuki. Kyllä. Ehdottomasti joo. Ja musta tuntuu, että me ollaan ehkä satuttu vielä tosi hyvään saumaan, kun näitä ohjelmia on lähdetty vähän niin kuin pilotoimaan jopa. Joo. Et siinä mielessä ollaan onnekkaita, että niitä on tarjoutunut nyt ainakin tässä ympäristössä. Et tokihan niitä on myös muualla, mutta musta tuntuu, että me ollaan ainakin hyödytty tosi paljon nimenomaan niin kuin yliopiston tarjoamista ohjelmista. Kyllä, ja niitähän löytyy siis tosiaan muiltakin toimijoilta, että jos meillä on nykyään aika monen meillä on tämmöisiä monialaisia ja kaiken muun vähän niin kuin eri aloille suuntautuneita ohjelmia ja kaikkea muuta vastaan varmasti löytyy. Oli idea mikä tahansa, niin sopivaa myös täältä. Jos se. Ja tosiaan alumnitkin on sinne suurimpaan osaan oikein tervetulleita opiskelijoille, muutama ihan oma, mutta eli jos olet jo valmistunut, niin eihän taas sinnekin pääsee mukaan. Minkälaisia vinkkejä tai semmoisia niin kuin kokemuksia, mitä haluaisit jakaa, mitä suosittelisit muille tai mitkä on semmoiset parhaat tipsit yrittäjyyteen tai yrittäjyyttä pohtiville? No me ollaan kuultu kyllä ihan alusta asti semmoinen vinkki, jonka pystyn kyllä täysin allekirjoittamaan. Eli tiimi on aika keskeisessä roolissa siinä, kun lähdetään liikkeelle, mutta myös silloin, kun yritystä halutaan niin kuin kasvattaa ja saada se toimimaan, että jopa niinkin päin, että ehkä idean ei tarvitse olla niin kuin huippuluokkaa, jos tiimi on semmoinen, joka pystyy sen kuitenkin niin kuin toteuttamaan ja viemään eteenpäin. Että siihen kannattaa kyllä, niin kuin, että jos itsellä yksin herää joku yritysidea ja haluaisi sitä lähteä toteuttamaan, niin kannattaa kyllä hakeutua ehkä sitten sillä samanmielisten jotenkin kanssa samoihin tapahtumiin tai miksei sitten siinä omassa opiskeluporukassa voi heittää ilmoille semmoisen ajatuksen, että voisiko kiinnostaa. Kyllä. Niin kyllä mä näkisin, että kun hyvällä porukalla lähtee liikenteeseen ja sitten vielä tajuaa kasvattaa sitä matkan varrella semmoisilla tyypeillä, ketä kokee, että se yritys tarvii. Niin kuin mekin itse asiassa tehtiin tänä vuonna, että vaikka me lähdettiin liikkeelle täällä kolmikolla, jolla on kaikilla tämä ehkä enemmän tieteellinen tausta, vähän ehkä sieltä teollisuudestakin kokemusta, niin kyllä me sitten todettiin, että nyt on oikea hetki ehkä ottaa semmoinen business-taustainen osaaja mukaan. Kyllä. Ja tosiaan nyt uusin jäsen aloitti porukassa kesän lopussa. No niin. Eli kasvua on huomattavia. Kyllä. Jos näin voi sanoa, kyllä kasvua on tapahtunut. Joo. Mutta pikkuhiljaa sit siellä on se, niin kun, tulee niitä tarpeita lisätä sitten myöskin sitä osaamispuulia siellä omassa tiimissä. Joo, kyllä, mutta sen verran niin kun ennen tätä lisäystä, niin vaikka meillä ei ollut varsinaisesti kokemusta hirveästi siitä yrityksen niin kun jotenkin rakentamisesta ja bisnesosaamista, niin kyllä sitä matkan varrella myös oppii. Kysymys ei ole siitä, että vaikka tulisi suoraan täältä semmoisesta niin kuin ehkä tiedemaailmasta, että jos on yhtään semmoista motivaatiota oppia, niin nuo ohjelmat tarjoaa aika hyvää niin kuin pohjaa semmoiselle. Että jos on valmis myös opettelemaan niitä vähän vieraampia ja entuudestaan niin kuin, ei niin ehkä omaa alaa olevia juttuja, niin varmasti pärjää aika pitkälle myös niin kuin
tai niin kuin semmoisella porukalla, mikä ei olisi kattaisi ihan kaikkia osa-alueita välttämättä. Monia varmaan siinä vaiheessa, kun miettii, että pitäisikö ruveta, jos olisi vaikka idea ja pitäisikö ruveta yrittäjäksi tai kokeilla sitä, niin mietityttää se jotenkin, että mitä kaikkea siihen liittyy, kaikki paperityöt ja kaikki verotus ja kaikki tämmöiset. Niin miten jotenkin hoiditte tämmöiset sääntökiemurat ja tämmöiset paperihommat, joita siihen yritykseen liittyy? No silloin, kun me viimein saatiin pyörät liikkeelle, että yritys perustetaan virallisesti, niin tämä mun aikaisemmin mainitsema Helsingin yliopiston rahastojen puoli, niin he oli siinä kyllä niin kuin vahvasti meitä tukemassa, koska siinä kohtaa ei pelkästään täytynyt tehdä näitä virallisia yrityksen perustamisilmoituksia tuonne PR-puolelle, vaan piti sitten tehdä tämmöiset, nyt en edes, mikä se on suomeksi, shareholder agreement, eli osakkaiden välinen sopimus, miten asioista päätetään ja mitä tapahtuu erinäköisissä lähtötilanteissa, Kyllä. mitkä oli kaikki meille tosi uusia vieraita. Ei ollut koskaan aikaisemmin tullut edes niinku mietittyä niitä, niin niihin saatiin tosi paljon semmoista hyvää tukea siltä puolelta. Et kyllä niin kun, jos haluaa tehdä asiat kunnolla, niin jonkunnäköistä ehkä lakipuolen apua kannattaa pyytää siinä vaiheessa. Mutta mitäs muuta virallista paperin pyörittelyä siinä olisi ollut? Otettiin ihan alussa oli niin minimaalista toi rahaliikenne, niin siinä pärjättiin aika hyvin itsekin, mutta sitten kyllä tuossa otettiin matkan varrella ihan tilitoimiston palvelut käyttöön. Eli kun tulee alvit ja kaikki muu vastaava peliin, niin kyllä. Niin sitten se ei ainakaan millään tasolla ole omaa vahvinta osa-aluettani, eikä edes kiinnosta se verta, että haluaisin lähteä sitä nyt kaiken muun ohella opettelemaan, niin kyllä se ehkä tommoset asiat, mitkä pystyy ulkoistamaan ja jos on resursseja, niin sitten maksaa, niin ehkä se on ollut meidän tapauksessa ainakin ihan fiksu päätös. Joo, ja tämä on varmasti sitten niin kun on osakeyhtiö, niin ajatus on, että se kasvaa se yritys myöskin, että se ei ole pelkästään se, että se elättää sen yhden ihmisen vaikka toiminimellä, niin tässä on myös yritysmuotojen välillä varmasti eroja, että minkä tyyppistä se apu, mitä tarvii, niin on ja mitä on myöskin se oma tavoite siinä, että mitä siltä yritystoiminnalta haluaa, niin varmasti määrittää sitä myöskin. Mutta tähän on resursseja olemassa myöskin niin kuin on tämmöisiä uusyrityskeskuksia ja näitä kaikkia, mistä saa sitten niinku tukea siihen varsinkin jos yksin aloittamassa niinku ensin pohtimassa ideaa tai näin, niin niitä voisi myös hyödyntää, jos ei tämä yliopistomaailma ja tämmöinen ehkä niinku tiedepohjaisempi, mitä meillä paljon niinku tarjotaan, niin välttämättä ole se oma juttu. Niinpä. Ja valmiita pohjia kyllä löytyy tuolta ihan niin kuin. Enkä sano, että nyt tarvitsisi vaan lähteä googlettelemaan ja valita sieltä yksi, vaan ihan niin kuin mainitsit tämän uusyrityskeskuksen tai muita tämmöisiä tahoja, niin mekin on heidän kanssaan joskus silloin alkuvaiheessa juteltu. Ja sieltä saatiin muistaakseni pohjat ihan tuon business-suunnitelman tekemiseen. Niin, joo, se on se nimi. Joo, tämä kaksikielisyys on aina ihanaa. Mut joo, eli tukea saa ja varmaan niin kun monet mielellään neuvoo, siis jos etsii mentoria tai jotain muuta vastaavaa, niin he mielellään varmasti näissäkin osaa. Eli apua kannattaa pyytää. Kyllä. Ja jos nyt näistä niin kuin vinkkeistä puhutaan, niin yksi semmoinen, mikä tuli mieleen, että musta tuntuu, että meidän tiimi on ollut aika semmoinen suomalaisen vaatimaton. Eli meillä on ollut ehkä hankaluuksia tuoda itseemme niin voimakkaasti esille, vaikka kerrottaessa yrityksestä ja sen niin kuin kaikista hyvistä puolista, niin jotenkin tässä matkan varrella on tajunnut, että täytyy kehdata enemmän, että täytyy myös kehdata pyytää enemmän, eikä ajatella, että ei nyt halua vaivata ketään, ettei nyt niin kuin vaan laittaisi tai siis vaivaisi ketään tai saisi toisille epämukavaa oloa siitä, että hän nyt joutuu miettimään, että auttaako vai ei. Että täytyy silti vaan
Uskalla kehdata Kyllä. ja kysyä. Ja tuoda se oma jotakin arvo esiin ja olla sitten niin kuin napakka siinä. Ja tietysti olla myös valmistautunut siihen, että joku voi sanoa ei. Ja Niin, se kuuluu siihen niin kuin jotenkin matkaan myöskin se, että kaikki ei aina ole oikeita just siihen sun tilanteeseen ja heillä ei ole niin kuin oikea aika itsellä auttaa. Niin, Kyllä. Ja se on sitten heidän tehtävänsä sanoa se ei. Mutta en sano, että me oltaisiin niinku heti alusta asti jotenkin tämä sisäistetty ja ymmärretty, että kyllä se on tullut tässä matkan varrella ja vielä edelleenkin varmaan se on takaraivossa, että no ei kai meidän nyt tarvitse tota kysyä, että yritetään selvittää nyt itse vaan, ettei. Joo. Mutta joo, kyllä mä sanoisin, että se on niinku se, ehkä se suunta ainakin, mikä kannattaa. Minkälaisia taitoja sanoisit, että olet oppinut yrittäjänä tai tässä yrittäjän polulla? No rohkeutta. Mä en tiedä, onko se jokainen konkreettinen taito, mutta se on ehkä semmoinen, mitä ei tullut niin ajateltua silloin, kun on miettinyt, että haluaisi yrittäjäksi, että se vaatii niin kuin rohkeutta niin paljon, että on vaan ajatellut, että jos keksii jotain tosi hienoa, niin se riittää. Mutta ei se mene niin, että voi keksiä vaikka kuinka hienoja asioita, mutta jos et sä osaa niistä puhua tai markkinoida, myydä niitä tuotetta tai sun omaa osaamista, niin ei se hirveästi siinä se juttu niinku etene mihinkään. Niin kyllä mä sanoisin, että rohkeus on niinku yksi isoimmista, mitä tässä on matkan varrella oppinut. Ja se on jotenkin hirveän kaiken kattavaa sitä, että uskaltaa niin kuin tuoda esiin sen oman idean ja ymmärtää sen, että jos se itse sitä tuo esiin, niin tuskin kukaan mukaan lähtee sitä edistämään, että olla rohkea sen kanssa, että sitä ideaa voi kumminkin jalostaa, että oli se sitten missä vaiheessa tahansa, niin sitä pääsee niin kuin sitten, tärkeintä on vaan aloittaa ja saada se niin kuin maailmalle, jotta sitä voidaan sitten pallotella ympäriinsä ja sitten sinne tulee vaikutteita yhdestä just toisesta suunnasta sitten jossain vaiheessa, mutta niin, kyllä. Ja se, mitä tässä on myös matkan varrella kuullut, niin että aina voi pivotoida, eli aina voi niin kuin sitten vaihtaa suuntaa, muuttaa vähän konseptia tai tuotetta, kyllä, vaikka ihan tosi radikaalistikin, kunhan vaan sitten siellä se mahdollisesti tiimi pysyy ja halutaan yhdessä lähteäkin niin kuin parempaan suuntaan. Kyllä. Ehkä kannata liikaa myöskään siihen alkuperäiseen ideankaan jäädä kiinni, sit, jos näyttää, että se ei ole sit se paras mahdollinen, vaan jos sieltä tuleekin, että tämä osa onkin tästä tää niinku tärkeämpi kuin tämä, mitä mä ajattelin, niin se on sitten myöskin se joustavuus ja se rohkeus olla joustava on myöskin toinen sitten puoli kyllä. Siinä. Niin kyllä, ja tavallaan täytyy pystyä sopeutumaan niihin muuttuviin olosuhteisiin, mitä ihan väistämättä siellä tulee vastaan. Mä en ollut yhtään valmis esimerkiksi pizzaamaan silloin yrityksen alkutaipaleella, että kyllä se oli enemmän niin kuin toinen henkilö meidän tiimistä, kello oli se vetovastuu siinä hommassa, mutta sitten siinä vaan väkisin joutui harjoittelemaan sitä, ja sehän oli ihan kamalaa, mutta kyllä se niinku taito tekemällä oppii, ja musta tuntuu, että se on edelleen ihan kamalaa, mutta ehkä sit on kuitenkin sit väkisinkin parantunut, tullut paremmaksi ja varmemmaksi ja kyllä. Sillä lailla. Ja se jotenkin sietää sitä omaa epämukavuusaluetta myöskin sen verran, että jos haluaa tehdä uusia asioita, niin pitää ehkä tehdä myöskin asioita eri tavalla kuin mitä on ennen tehnyt. Että kyllä, ei voi piiloutua niiltä kyllä. edes niiltä epämukavilta tunteilta. Että niinpä. Kyllä. No mitä ajattelet, nyt kun puhutaan näistä taidoista, mitkä olisi semmoisia ydintaitoja tai vinkkejä, mihin kannattaa panostaa ennen kuin lähtee perustamaan yritystä tai kun myös miettii yrittäjyyttä, niin mitä kannattaa ehkä mihin kannattaa kiinnittää huomiota, mihin voi jo panostaa ennen kuin ehkä välttämättä on ideaakaan, mutta on ehkä haave siitä yrittäjyydestä. Musta tuntuu näin lähtökohtaisesti, että melkein kuka vaan voisi lähteä yrittäjäksi. Oli se tausta mikä tahansa, että ehkä se on se ainoa, että sä tarvit sinne sen motivaation, koska sä voit oppia kaikkea käytännössä. Kyllä. Niin vaikka et sä nyt osaa just sillä hetkellä niitä tiettyjä asioita, niin
se ei ole se este, että sun täytyisi Kyllä. ensin osata, että sä voisit lähteä, koska niin kuin todettua, niin sitä apua ja tukea on tarjolla niin paljon, että jos sä haluat tosissaan tehdä sitä, niin se ei kyllä siitä jää kiinni. Kyllä. Et tokihan se auttaa varmasti jollain tasolla, että mikä ikinä se idea on, niin sulla on siihen jonkunnäköinen ehkä kompetenssi olemassa. Eli musta se voisi tuntua luontevalta, että jos opiskelee jotain tiettyä alaa, että se idea tulee sieltä. Mutta ei se aina välttämättä niinkään mene. Että sehän voi olla ihan täysin ulkopuolinen asia arjesta keksitty. Niinpä. Että mikä voisi toimia paremmin. Että ei sekään nyt niinku mikään rajoittava tekijä ole. Niinpä. Joo. Tuleeko sinulle mieleen mitään, mitä kannattaisi välttää? Jotain, mitä olette itse tehnyt, että mitkä olisi voinut silleen, että tämän ensi kerralla voin jättää tämän välistä, tai jotain ihan pieniäkin juttuja, mitkä on vähän semmoisia, että vinkkinä älä tee tätä. Varmaan paljonkin, mutta ehkä ne on unohtanut tässä matkan varrella. Ja siis ehkä vähän tuoltakin paista läpi, että osa niistä on ihan hyödyllisiä. Että sitten tietää jatkossa, että vaikka ne on ehkä tuntunut mokilta, niin enemmänhän ne on varmasti auttanut sitä yritystä kuin sillä, että ne olisi nyt pilannut mahdollisuudet täysin. Mutta toki kannattaa olla valmistautunut, kun tapaa esimerkiksi ihmisiä, jolta sä nyt esimerkiksi sitten pyydät rahaa. Oli ne sitten sijoittajia tai jonkunnäköisiä ohjelmia, mihinkä sä haluaisit osallistua, niin kyllä niihin kannattaa valmistautua. Että sieltä tulee joka tapauksessa aina kysymyksiä, johon sä et osaa vastata. Mutta kyllä siinä saa antaa vakuuttavamman kuvan, kun edes niinku osaa niistä antaa sitten vastauksen tai jonkunnäköisen selityksen. Eli ehkä siellä on varmaan matkan varrella ollut niitä tilanteita, että me ollaan oltu niitä innokkaita uusia yrittäjiä ja vaan, ihanaa, joku haluaa tavata meidät. Ja sitten ei olla ehkä niin valmistauduttu riittävän hyvin siihen tapaamiseen, mikä sitten tavallaan on huomattu siinä kyllä tapaamisen aikana, että oho, että nyt tulee kyllä aika vaikeita rahakysymyksiä, että eihän me näistä tiedetä mitään. Mutta ei siinä kannata ruveta valehtelemaan, että sitten täytyy vaan niinku myöntää, että nyt on vielä jotain kotiläksyjä tekemättä. Ja sitten selvittää ne seuraavaa tilannetta varten. Kyllä. Et varmaan ainakin tommosia tullut, mutta ei sitä määränsä enempääkään voi olla valmistautunut kaikkeen mahdolliseen, mutta jos itsellä on riittävän hyvä olo, että osaa kertoa jostain, niin kyllä. Sekin on jo paljon. Niinpä. No, ihan loppuun kysyisin semmoisen, että mitä haluaisit sanoa niille, jotka ajattelee yrittäjyyttä tai on kehittämässä ideaa tai on ihan siinä alkutaipaleella. Tai on ehkä vaan niin kuin jossain takaraivossa piilee semmoinen ajatus, että olisiko minusta yrittäjäksi. Mitä haluaisit sanoa heille? No, jos miettii vielä sitä, että olisiko musta yrittäjäksi tai voisiko se olla se oma polku, niin varmasti kannattaa osallistua johonkin tapahtumiin tai kursseille tai tämmöisiin esikiihdyttämöihin, koska ennen kuin lähtee niin kuin isosti liikkeelle ja vaan todetakseen, että ei tämä ehkä ollutkaan mun juttu, niin sitä pystyy kyllä varmasti vähän kartoittamaan ja haastattelemaan niitä yrittäjiä, jotka on sen alkumatkan käyneet, että minkälaista se on käytännössä ja mitä se vaatii. Ja sitä kautta pystyy aika paljon varmaan selvittämään, että voisiko se olla oma juttu. Että kyllä mä muistan ainakin silloin, kun me aloiteltiin ja oltiin jossain tapahtumissa, missä sitten törmättiin muihin täältä Viikistä, vähän niin kuin ponnistaneisiin ja kenellä oli sitten semmoinen vähän pidemmälle edennyt yritys joku meillä, niin kyllähän se antaa paljon, kun heidän kanssaan juttelee sitten ja sieltä kuulee, että okei, he on vähän pidemmällä, mutta vaikuttaa ihan siltä, että tämä voisi olla ihan mahdollista meillekin. Eli tavallaan se ehkä laskee sitä kynnystä. Se ei tunnu niin pelottavalta, sä kuulet niitä yritystarinoita vähän pidemmälle edenneistä jo. Kyllä. Ja toteet, että se voikin olla mahdollista. Kannattaa
kannattaa tehdä pientä semmoista haastattelua tai ainakin sit, lähteä kuuntelemaan. Mä en tiedä, kuinka paljon järjestetään semmoisia yhteisiä tilaisuuksia vaikka yrittäjyyden tiimoilta, mutta kyllä niistä aina pääsee ehkä niistä löytää tapaa sitten ihmisiä, kenen kanssa jutella. Kyllä aika paljon semmoista ihan ruohonjuuritason tämmöistä, että hei, oletko kiinnostunut, niin on myöskin ihan yliopistolla tarjolla, että semmoista niinku käy työpajassa tai jotain muuta vastaavaa, mihin pääsee sitten. Niinpä. Ja sitten jos on ihan yksin liikkeellä, niin kyllä sitä kannattaa sitä tiimiä jollain tasolla lähteä muodostamaan. Että vaikka yksin pystyy aloittamaan, niin on se huomattavasti helpompaa, jos sulla on edes se yksi toinen siinä mukana. Se kyllä ainakin se, mitä me todettiin siinä, kun mietittiin yrityksen perustamista, että vaikka se on meitä kiinnostanut kaikkia, niin ei kukaan meistä olisi yksin siihen lähtenyt. Kyllä. Että kyllä se nimenomaan on ollut keskeistä, että sitten tehdään sit joidenkin kanssa yhdessä. Kyllä. No, mutta hei, kiitos paljon tästä webinaarista. Kiitos teille kuulijoille siellä ruudun toisella puolella. Ja jos teille heräsi mitään kysymyksiä, niin olkaa yhteydessä.